Terve kaikki. No, miksi me käytetään halvat valot, työvalot? Me käytetään tämmönen niin kuin... Mä voin näyttää. 48 wattinen halpa työvalot. Ne on niin kuin 15 euro kappale. Tää koneessa on 9 kappale. Sitten meillä on Valtra, siinä on 6 kappale. Sitten on meidän kuorma, on case, siinä on 3. Sitten vielä on iso puukärry, siinä on 2 kappala sen päälle. Nämä, mikä on Setoron päällä nyt takana, mä en muista, jos on 4 tai 5 vuosi vanha, käyttänyt. Ei niinku ammatti, mut aika paljon kun haketta ja näin päin on käytetty. Ja en vielä ole rikonut, että tai on ollut meidän ongelma heidän kanssa. Kyllä ne on toiminut hyvin. Ja kun mä sanoin, että mä olen ne paljon valot, jos nämä on 15 euroa, tämä on 9, 15, 3, 15, se on 20 valoa. Meillä on niinku 20 työvalot. Ja jos se sit lasketaan 20 kertaa 15, niin se on 300 euroa näitä valoa. Jos se miettii sit, jos se laittaa niinku jo 70 eurovalot tai yli 100 euroa työvalot kappale, niin siinä alkaa mennä tonnit lentävä. Aika helposti. Ja nämä on toiminut hyvin, nämä on aika kirkas nämä halvat valot. Ja toi on... Mikäs puolella se on nyt ton? Mä en muista, mikä puolella se on. Tää kuormajan päällä. Mä muistan, se on tää puolella, joo. Tää on ollut 4 vuotta mukana. Ja tää mä oon osunut... pari kertaa. Et sä oot vääntynyt se jalka. Mut kyllä se on vielä kestänyt. Mä toivotan sen näkee jotain siellä. Kyllä se on niinku kestänyt vielä. Et vaikka siinä on lyönyt puun sen kanssa ja kaikki muut mitä tapannut toivallot. Kaikki muuta on ollut saanut niinku rauhallista, mutta nämä on toiminut hyvät. Miksi ostaa kallis, kun näitä toimii? Niin päin. Huomenna haketus. Nähdään. Moro!